Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kaikille veljille ja siskoille islamin uskossa. Tällä kanavalla mä yritän parhaani mukaan selventää niitä lukuisia harhaluuloja, joita ei-muslimeilla ja suomalaisilla eritoten on islamin uskoon liittyen. Ja mä luon tämän kanavan myös selventääkseni niitä harhaluuloja, joita monilla ei-muslimeilla, kuten myös muslimeilla on länsimaiseen yhteiskuntaan ja suomalaiseen yhteiskuntaan eritoten liittyen. Mä en yritä tällä kanavalla hyökätä ketään vastaan, mutta mä yritän vaan selventää niitä monia valheita, joita ihmiset pitää totuuksina, ja niitä valheita, joita ihmiset sanoo, niin kuin ne muka olisi faktoja, vaikka ei ne ole. Mä yritän vaan tuoda totuuden esiin. Mä toivon, että tuutte nauttimaan sekä hyötymään mun tekemästä sisällöstä, ja mä oon myöskin aina avoin palautteelle. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.